Hyvää iltaa. Ja tosiaan kohta on lähiaikoina tullut 15 miljoonaa näyttöä kanavalla täyttä ja laitetaan sen kunnias arvonta. Kiitos kaikille, ketkä on 4 vuotta ollut mukana ja kahtonut minun videota ja näin poispäin. Ja myös uusille katsojille, niin tervetuloa kanavalle, mutta nyt laitetaan arvonta. Mitä arvottaa, niin katsotaanpas. Laitetaan sitä Mikado Magna, Sirppi Pyrstönen, toinen Magna, semmoset. Sitten laitetaan Mikado Swingfishejä paketti, Jikipäitä, Mikado Nihonttoja paketti, Musta Hoppee, Pintupäin. Minun lemppariväri. Ja se on slow sinkki. Fast sinkkinä laitetaan mustapunainen. Slow sinkki. Musta-oranssi. Keltainen. Slow sinkki disco. Sinihoppe. Ja slow sinkki disco. Mustahoppe. Elikkä tämä setti. Ja sitten vielä tietenkin spintupäätarra laitetaan siihen. Pienempi Eomerin tarra ja vielä pienempi spintupäätarra. Ja luonnollisesti vielä niin siihen tullaan pottukoira, kalamitta ja pottukoiratarra. Ja tämmönen arvontaja laitetaan nyt. Minä arvon nämä sitten tuossa joskus pari viikon päästä. Jossain vaiheessa kuitenkin, mutta siitä tullaan sitten video kun arvottaa. Ja otetaan sillä, että kommentoi, että miksi tykkäät pottukoiran kanavasta ja miksi seuraat pottukoiran kanavata, olit uusi tilloja tai vanha tilloja. Mikä saa sinut seuraamaan näitä juttuja vuodesta vuoteen, päivästä päivään, tunnista tuntiin. Mutta näillä eväillä ja näihin kuvia tunnelmia, onnea kaikille kisaan. Hei hei.